Niin pitäisi puita päästä hakemaan tuolta alapihalta ja nyt on 27 astetta ja launapuin kuuma käynnissä. Kamera menee mihinkä sattuu. Eikä kuuma käynnistys täältä pensahana auki ja sitten kyyti ja jarru on pois ja tää ei mihkään. Eikö muka lähde? Siis haittaaks tää kuuma oikeesti tää käynnistymistä? Ei tää varmaan mitään auta, mutta silti on pakko koittaa. Nyt se varmaan lähtee, kun mentiin putteleen noita. Miksi ei tää nyt lähde? Ei kaasua varmaan.